Saku samma kokosi oo matkalla. Saku samma kokosi oo matkalla. Saku samma kokosi oo matkalla. Lähti kavereita moikkaamaan. Siellä on mun pikku kulta ystävät. Siellä lapset on niin iloisia, hau, minä hauva, tervehdin jokaista lasta jokaisen lapsen sydämeen, late lammas lähti moikkaamaan kavereita, late lammas lähti moikkaamaan kavereita, siellä on nukkumatti käymässä, toivottavassa terveisiä lapsille. Siellä pikku Julia pentu huilaamassa. Siellä se nukkuu vieressä sylissä. Siellä on lapsilla sydän lämmin, kun näemme lapset jossakin vaiheessa. Vaarilla on saari, se oma saari on. Vaarilla on saari, se oma saari on. Ai, vaaria, vaarilla on iso saari, mutta meidän vaarilla iso saari on. Siellä on maatila, missä on paljon lampaita. Ne sanoo pää, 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 ja kukot kiekku. Kiekuu! Siellä linnut laulaa, tipiti, tipiti, tipiti. Lapsilla on lämmin sydän, kun käyvät mummolassa. Mummo keittää puuroa, lasten iloksi aina. Lapset on niin mielissään, kun saavat mummulta pienen palkkion. Mummu pitää huolen, lapsilla on kaikki hyvin, kuten heidän rakkaat vanhempansa huolehtii päivän askareista. Muista aina, liikenteessä monta vaaraa on piessä. Siellä on lämmin sydän jokaisella lapsella aina. Suojelusenkelit pitävät lapsista hyvää huolta aina. Siellä on sydän lämmin, kun lapset leikkivät päiväkodissa, tarhoissa tai missä vaan. Siellä on lapsilla mukavaa muskarissa aina. Siellä on lämmin tunnelma aina. Se on aivan verraton. Hellyyttä ja lämpöä jokaisen lapsen sydämeen tuottaa suojelusenkelit. Nalle karhu sairastaa, häntä hellikäämme, lääkkeillä voidelkaa, Nalle ystävämme. Lapset on ihania, niillä on lämmin sydän. Häl, häl. Terve! Minä olen Ikku Julia, muistaakseni. Minä olen Lätelämmäs. Ja minä olen Nukkumatti. Ja minä olen Jörjukka, joka toivottaa lapsille hau hau. Terve! Ootte ihania! Mihin mä oon joulutien kanssa? Hau hau. Voikaa lapset, kiltisti. Moi moi.